tervetuloa Ossi testaa kanavalle. Mä testailen täällä autoja menemättä syvemmin niiden teknisiin ominaisuuksiin. Vaan mä haluun mieluummin fiilistellä, minkä tyyppisiä ne on oikeesti ajella. Tuen meikäläistä ja tilaa mun kanava. Kyllä matskua riittää. YR-autolta soittivat ja sanoivat, että tuu testaa tämmönen museomersu, niin mennään kattoo vähän mitä tää sanoo. Ja Mercedes-Benz SLC vuosimalliin 72 ja harvinaisella 350 V8. Ui. Aivan tajuttoman hieno laite. Ja mulla on siinä mielessä spesiaalijakso tänään luvassa, että mulla on asiantuntija vieraana Raptor-yhtyeen Itzmo. Itzmo istuu täällä kohtapuoliin mun kanssa ja katsotaan mitä siitä tulee. On erittäin pehmeä ajella tällä, siis tää on kuin pilvellä lipuis, mutta silti tää ei ole tunnoton, jos näin voi sanoa. Että tässä on vielä ohjauksessa on oikein mukava tuntuma ja kaikki toimii. Tässä on sähköikkunat, tässä on kattoluukku. Ja dokumenttihan tästä autosta varmasti löytyy ihan riittävästi kelle tahansa. Itsehän niistä en ymmärrä hevon kukkua, mutta eipä mun pidäkään ymmärtää. Mä testaan näitä ja mä fiilistelen. Mähän oon ihan näin näiden kanssa. En mä näistä ymmärrä yhtään mitään. Mä en oo henkkohtaisesti itse ollut mikään museoautojen tuntija ja varmasti sinäkin tiedät siellä ruudun toisella puolella paremmin näistä kaikista, mutta niin kuin mä oon sanonut, niin nämä on fiilistelyjuttuja. Kaikelle on ensimmäinen kerta, myös Tanhulle. Mutta pitäähän tää testaa, että milleen tämmönen laitteisto toimii noin niinku kiihdytysmielessä. Sori kauheasti vanha tyttö. Nyt mennään. Oho! Oi! Kyllä täällä vielä riittää! Oi! Siinä oli 100. Ja jos joku nyt otti tohon aikaa, niin ei täällä hirveä kauan mene. Kyllä täällä on kaikki vielä ihan tallella ja ai että mikä auto! Tässä on tosi kaunis, tää sisustaan tämmönen ihana myrkynvihreä flyyssි-osasto ja takapenkkejäkin tuolla on, mutta ihan sama, ei silloin väliä. En ole löytänyt tästä yhtään ruostetta mistään. Ja kun mä tämän YR-autolta hain, niin mulle läiskittiin just tuore katsastusleima, eli tässä on leimaa ja niin kuin sanoin, niin museorekisterissähän tämmönen on, että se on käynyt tarkan seulan läpi. Ja YR-autolta tosiaan saatte sitten tarkemmat historiikkitiedot, mutta kyllä tää on semmonen auto, mitä kannattaa ehdottomasti mennä katsomaan. On niinku ikäisekseen 52 vuotta, niin mitkä ominaisuudet. Tällaista se autoilun pitääkin olla, että lähtee näin kaupungista Vekka ja tänne maaseudulle check. Anteeksi tunnin keskeytys. Tähän väliin asiantuntija vieras. Joo. Rattihan tässä on aika magee. Tää on tämmönen iso ja niin kuin sen ajan ratit pitääkin olla tällaisia kapeita ja isoja. Tästä saa hyvä otteen ja kiva pidellä kiinni. Joo, kyllä tää on niin hieno auto, että kyllä tää kannattaa ihan mennä livenä kattoo sinne Tuusulaan YR-autolle. Siellä osaa sitten kaverit kertoo lisää ja pääsee hypistelemään dokumentteja ja kattelemaan auton läpi kotasi, että kyllä tää on kyllä niin hieno lulla, että ai. Kyllä tää on kaunis auto.